Tiedättekö tunteen, kuin olisitte unohtaneet jotakin? Se seuraa teitä arjen askareissa ja kuiskii korvaanne, kuinka paraikaa kaltoin kohtelette velvollisuuksianne. Velvollisuuksia, joita ette edes sillä hetkellä tajua. En usko, että unohdin lasta autoon, vaikkakin talossa on kumman hiljaista. Minä elän elämäni aikakautta, jossa itsemääräämisoikeuteni on muiden armon sanelemaa. Minä elän keskiaikaani ja tätä tunnetta kutsun sitä takamatkaksi. Uncharted-sarjan viimeinen tai viimeisin täysverisen pelin titteliä kantava Uncharted 4 Thieves End heittää pelaajan ikirasavillin Nathan Draken saappaisiin. Keski-ikäiselle sohvaseikkailijalle samaistuttavan asemaan päätynyt Nathan on mennyt oikeisiin töihin. Siis sarjan murhaaminen ja glamoria tihkuva Arten metsästään ura on saanut siirtyä, kun Nathan on asettunut aloilleen satunnaisesti pelailemaan saatanallisia tasehyppelyitä mielitiettynsä kanssa, niin keskiluokkaiseen ja tasapaksuun arkeen. Tarinaa käydään läpi alusta alkaen takaumien ja aikahyppyjen avustuksella. Aikahyppely alkaa ennen nykyhetken esittelyä, ja aallokon kurittaessa seikkailijaa pelaaja pystyy arvaamaan, ettei keski-ikäsimulaatio, jossa onanoidaan ullakolla sarkofagien seassa ollut Druckmannin poppoon tarinan tarkoituksena. Unchartedit ovat olleet toisesta osastaan alkaen adrenaliinia täynnä olevia popcornin raideräiskintöjä kevyellä päättelykykyä vaativalla höysteellä. Yksityiskohdat kyllä luovat syvyyttä, mutta valinnanvapaus on turhuus, jonka alttaria tästä pelisarjasta ei kannata lähteä metsästämään. Aallokon, poikakodin, vankilan ja veljen mahdollisen menehtymisen jälkeen vuodet vierivät ja arki alkaa. Tiedätkö elämä oli leffaa, nyt on vaan yksi vei ja ullakolo skeidaa ja leimääs paskaduuni, jossa vaan tiedätkö sukelletaan ja duunaillaan paperihommiin. No, yhden sukelluskeikan jälkeen Nathan toteaa vitut duuneista, veli mä oon elos, mä vannon, sanoo kuolleesta herännyt Sam ja tilanne on vittu. Pätäkkää pitäisi tehdä nopeasti, koska vankilapakohan maksaa. Vitut vaimosta toteaa Nathan, keksii vedätyksen ja ei kun maailmalle aarejahtiin. Planeettaa kierretään Indiana Jonesia kunnioittaen merirosvokuninkaan kauan kadonnutta aaretta etsien. Sali kaataa lasillisen konjamiinia, pistää pöllin palamaan ja 80-luvulla syntyneellä on kivan kevyttä, ilman mitään ideologisia tuputuksia. Kiipeillään ja hiippaillaan niin kauan, että pitää alkaa lahtailemaan ja rivisotilaan offaaminen ei edelleenkään tee sankaristamme välivideoille kylmäveristä tappajaa, vaan sympatia ja empatia tihkuvan sovittelijan, joka vaan haluaa, että voitaisko kaikki kelaa, että mitä väliä täällä kaikella on, jos meillä ei ole niin kuin henkeä ja lovea. Vaikka vinoilen, tämä sopii minulle paremmin kuin hyvin. Olenhan itsekin karismaattinen romantikko. 4. kartoittamaton tarjoaa tutut elokuvamaiset paskaa lentää joka puolella ja hengenlähtö on lähellä kohtaukset. Yrittää välillä tarjota avoimempaa edustelua. Avoimemman putken tarjoama vapauden illuusio sai allekirjoittaneen hieman tuskastumaan, koska tiesin jättäneeni maatuskoita pyörimään kimaltaviin pisteisiinsä. Kiirehtiessäni seuraavaan torttu menee tuulettimeen osioon. Ruuhkavuodet kato painaa, on asuntolaina ja skidi harrastaa, tässä kerkää mitään mörppejäkään enää naksuttelemaan. Audiovisuaalisesti peli on fantastinen. Grafiikoiden värikkyys, viimeistelty tasalaatuisuus, teemaan istuvuus ja Nathanin ilmiömäinen animointi pelittää edelleen paremmin kuin helvetin hyvin.
Ääninäyttely herättää aarremaakarit eloon ja oman vaimon kanssa mykkäkoulua leikkiessä on kiva herkistyä pikselipariskunnan kokemasta menettämisen pelosta. Räiskimisen tuntuma on sopiva sinne päin, joka saa rasvasormisen keskivartalon livan paskamahan ajattelemaan, tollasella tarkkuudella itsekin varmaan sarjottaa iltavuoren jälkeen. Rekylin levottomuus riisuu miellyttävällä tavalla supersankaripuvun päähahmoltamme ja lähes jokaisen tulitaistelun jälkeen tunne selviytymisestä on läsnä. Kun ei päästetä pirulaisia pahasta, niin Nathan viihtyy kallion reunalla, köyden päässä tai ikkunalaudalla. Uskomattoman puristusvoima ja vartalohallinnan hyväksyy, koska kiipeilykikkailuiden kestot on onnistuttu pitämään aisoissa. Kiipeilysektioissa pelaajaa pidetään hereillä reaktiopeleillä, ja enpäs olisi uskonut tuon tippuvan kohtauksilla. Hiiviskely on välttämätön paha, jonka selitän itselleni luovan kontrastia pelimekaniikkoihin sekä syventävän sankareitamme seuraavaa massamurhatuokiota varten. Vesikenttien ja hiiviskelykohtausten ystävät ovat epäilyttävää väkeä, enkä suosittele ketään yöpymään kyseisten olioiden läheisyydessä. Trilogian ahmineena jo ammoisina aikoina pelkäsin mädättäneeni 4. osan hyllyssäni, mutta ilokseni voin todeta, olleeni väärässä. Unkkari Nelkku, niin kuin me kavereiden kesken sanotaan, on edelleen hiton hauskaa DualSense. Mikä se nyt on? Lapioitavaa pleikkarin katalogissa. Teräväpiirtopenat, jotka arvostavat itseään niin, että ymmärtävät tarvitsevansa sen yli 60 fps 360 Hz natiivilla 4K:lla ja kirurgisen tarkan hiiritähtäyksen voivat myös nauttia tätä kakkua Steamin myymälässä asioimalla. Ja hyvä niin, itseäni lämmittää pleikkapeliporttausten korkea laatu nykyään PC-puolella. Arvosanaksi, vitut keski-ikäisyydestä, elämä on nyt. Ota testiin, jos olet yhtä takamatkalla kuin minäkin.